Moro taas kaikille katsojille, se on Jere täällä. Tällä kertaa mä haluan puhua vähän siitä, että olenko minä virallisesti vlogaaja. Ja sen mä haluan kertoa, että minä en ole virallisesti vlogaaja, enkä minä niin kuin itseäni kutsu vlogaajaksi täällä YouTuben puolella. Vaan mun mielestä mä oon semmonen tubettaja, joka tekee niin kuin aika satunnaisia tai semmosia niin kuin monenlaisia erilaisia videoita. Et välillä tulee vlogeja, sitten pelivideoita, haasteita tai sitten jotain muuta ihan randomia. Ja semmoista niinku omanlaista sisältöä, että se ei ole aina pelkästään yhtä genreä tai semmoista niinku tyyliä, että mä tekisin pelkästään vaan pelivideoita enkä mitään muuta. Niin mä en tiedä, että kun mä oon kattonut semmoista sivustoa, mä en varmaan nytten kerro sen sivuston nimeä, mutta kun mä oon selannut vähän mun nimellä Googlesta kaikkia asioita, niin mä oon löytänyt sieltä tämmösen, että kun siinä näkyy mun kanava ja sitten näyttökertojen noi, että miten ne on noussut ja miten se on niinku edistynyt, tää mun kanavan nousu ja muut jutut, mitä nyt selittäis, niin siellä lukee, että vlogaaja. Minä en ole vlogaaja. Minä en myöskään ole mikään pelitubettaja tai semmonen, joka tekee paljon haasteita. Mä en laske itseäni vlogaajaksi. Vaikka mä laitan yleensä mun videoiden luokaksi ihmiset ja vlogit tai mitä se on ihmiset ja vlogit, niin mä en kuitenkaan laske itseäni vlogaajaksi. Et mä teen niinku aika monenlaisia videoita. Turha sanoo vlogaajaksi, kun minä en ole. Ei täs muuta. Tykkää, spiri, tilaa kanava. Ei täs muuta. Laita kommentti alas, se on mun puolesta. Morjens.